Tää on aina yhtä jännittävää. Mitä, missä me ollaan? Haluun pois. Haluun kotiin. Nyt ne jyrää meitä. Nyt ne jyrää meitin. Otetaan video, niin säilyy pidempään. Niin eikä! Autokeikku. Onneksi mä oon painona. Tää on aika pelottavaa. Ai ihanaa, kerrankin kunnon suihku. Avataan ikkuna. Pistettyy tukka samalla. Tää on ihan hirveetä. Tuli minuutti päivä. Koska täältä pääsee pois. Oota vaan, kohta päästään käsitöihin, kun ruvetaan pyyhkimään oviaukoista rapaa. Aika paljon jää vielä muuten. Siinä on pesemistä vielä sen jälkeenkin pyyhkimistä. Hei, mitä nyt tapahtuu? Kesken meidän mennä pois, kun me melutaan liikaa. Älä puhalla. Hilveetä. Viimeksi oli näin hauska, kun äitin tissi jäi saunan oven väliin. Onks käynyt niin? Ei oo, mutta sellainen sanonta. Kato nyt, mitä nyt tapahtuu. Eikä, nyt ne jyrää meidät, ollaan hemmetin harjalla. Ei, hyvä päivä. Kato nyt tapahtuu jotain, se tulee meidän päälle. Äiti, koska tätä pääsee kotiin? Koti on jo ikään. Kato nyt, eikö se ole hienoa? Tässä on niinku jännitystä. Tässä jos missä on niinku mielenkiintoista. Tässä sitä on sitä mielenkiintoista. Kato nyt! Tää on tämmöselle ääniherkälle kivaa. Tää on ihan kauhea. Herkkää, niin se ääniherkälle kivaa kuultavaa. Tää on ihan kauhea. Jesse ei osta koskaan autoa, ettei tarvitse pestä sitä. Se on ihan järkyttävää. Niin onkin. Tää on kivaa. Kerrankin tapahtuu Tää oikeesti jotain. on jännittävää. Kerrankin tapahtuu jotain. Kerrankin tässä elämässä tapahtuu jotain jännää. Ei käynyt, se tulee samarankin takan. Voi helvetti. Lunta menee ikkunan. Tää lunta. Räntää. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Milloin saa suklaakalentteri? Ei mitään nyt. Milloin aloitetaan suklaakalenteria? Ei, missä se yksi sarja menee? Nyt se tulee. Se tulee kyllä. Eikä. Pesee ikkunatkin. Maksettiinko me ikkunanpesusta? Aika hurjaa. Kohta menee ikkunat. Se olisikin hirveä, jos ikkuna menisi rikki tosiaan. Niin. No mieti mikä sotku. Tulee 3000 baarin painella vedet niskaan. 3000 baari. No niin, menkää pois, teitä on nähty. Se huuhtoo. Nyt se huuhtoo. Ei kun lisää pesuainetta. Tää oli kiiltopesu. Tää on kiiltopesu. Niin, kato tulee Se mahaa kiiltävää. ikkunat. Se mahaa ikkunatkin. Kato lunta sataa. Saadaanko jo kalenteri avata? Älä nyt sano, että se jatkuu vielä. Joo, totta kai se kuivaa vielä. Eihän nyt vielä lopeta. Kuivuu ja vaan huuhtelee ja kuivaa ja... Tässä jos missä on niinku jännitys. Juu, ei tarvitse missään ulkomaille matkustaa. Tää on vielä 7 Eikä nyt se tulee taas. Huuhtelee.
säähuonot, kyllä siinä on meteliä jo ihan tarpeeksi kuitenkin. Pikkulapsista pelkää varmaan tätä. Se kuivuaakin ton vielä. Johtuukohan se keskuslukitus siitä, ettei noi avaa noi ovia noi harjet? Joo. Mä painoin jo hädissä niitä oven lukkoa. Ei. Joo, kato, kyllä se Tää on aika jännittävä, tää on aika kylmä. kylmää vettä, se on varmaan. No nyt se kuivaa. Eikö nyt tulee vielä painepesu? Ei tukku kuivaus. No rullat Eikö se on tietenkin sitten autokehällä jo erilainen juu. kuivaa Eikö vielä. tossahan toi keltainen onkin, pitää tohon kohdalle pysäyttää, niin ihan tehtiinkin jo. No niin. Nyt se kuivattaa. Tuleeko se ilmaa vai? Nyt tulee varmaan menee ikkunat rikki. Paineilma. Tuleeko? Joo. Vähäks jännän näköistä. Tässä jos missä on jännä. Joo. Mut tääkin homma on parempi tehdä pilvisenä päivänä kuin auringonpahteella kuitenkin. Koska auringonpahteella niin kuivuu raite ja sitten pilvisenä päivänä se saa kuivua rauhassa. Tää on aika jännää kuitenkin. Onhan se. Tämähän on jännää. Tää on tosi jännää. Ei tarvi mennä huvipuistoon. Hätätilanteessa soita 112. Tuosta numerosta ei muuten saa selvä. Saa. 09222 1220. Kato eteenpäin, sen näkee selkeä. No toi on epäselvät numerot tossa. Koska täältä pääsee pois. Ihan kohta pääset käsiteliin. Pyyhkimään. Pyyhkimään. Katos vaan joo. Tuo on tommonen lasta. No kapia suulake, mikä puhaltaa ilmaa. Mä en tiedä mikä tuo kumilaste tossa tarkoittaa. Hei, täällä pääsee Ovet pois. aukee.